Moikka kaikille! Eli mä oon nyt lähdössä äitin kanssa käymään tallilla vielä. Kello on joku 5:30. Ja mä ajattelin, että mä ensin itse läpiratsastan Pertan ja teen sen kanssa väistä ja sitten äiti pääsee käymään siellä selässä. Eli me ollaan nyt kotona ja mä lähinnä vaan läpiratsastin Pertan, että mä en tehnytkään niitä väistöjä mitä mun piti. Mutta siis tosiaan läpiratsastin vaan Perttaa ja taivuttelin sitä ja tällaista. Mutta siis Pertta meni ihan hyvin. Tai meni hyvin, mutta sitten mä itse aloin vaan niinku sählää ja keskittyin ihan turhiin juttuihin. Ja sitten ne alkoi niinku häirittää mua ihan liikaa. Vaikka poni kulki hyvin, niin sitten mä vaan mietin niitä juttuja. Ja sitten mulla alkoi menee vähän hermo ja sitten ei oikein tullut mitään. Mutta Pertta kulki tosi kivasti ja sillai. Ja sitten mä ravailin loppuravit ja äiti pääsi sitten loppukäynneiksi selkään. Ja sitten se teki muutamia pysähdyksiä, jotka sujui taas paremmin kuin viimeksi. Ja Pertta kyllä meni ihan hienosti, vaikka ei paljon senkaan tehtykään sillai. Mut sitten käveltiin laitumelle ja hoidettiin poni pois ja annettiin sille ruokaa ja sitten lähdettiin kotiin. Mut siis tässä oli tää videopostaus. Toivon, että tykkäsitte. Ja ajattelin nyt pitkästä aikaa tehdä taas tällaisen, kun itellä tuli kauhea videopostaus into ja sellainen, kun kattelin paljon muiden bloggaajien videopostauksia ja tällaisia. Ja sitten ajattelin tällaisen tehdä. Mutta joo, kommentoikaa mitä tykkäsitte. Moikka!